No niin, nyt lähdetään verkkokauppa vuosikymmen 2.0 osaa. Nyt on vähän asetelmat muuttuneet. Hyödynnetään etäpalveluita, mutta näillä mennään. Kari on vielä mukana, ei ole tipahtanut ihan kokonaan, vaikka ei videolla olekaan. Ja jatketaan tästä, niin mihin me Ville jäätiin? Niin, meillä käsiteltiin aika hyvin sitä niin kuin verkkokaupan vuosikymmenen alkupuolta siinä, mutta sitten meillä vielä jäi noin muutama kysymys sinne, että niin kuin miten vaikka verkkokauppiaat on kehittynyt niin kuin tuossa vuosikymmenen aikana siitä, että mitä se on ollut vaikka 2010 vuonna ja mitä se niin kuin 2019-2020 on. Ja nyt ihan hauskasti sitten varmaan niin kuin, tai niin kuin näkee nyt, miten tämä tälle uudelle vuosikymmenelle vaikuttaa sitten tämä virus nyt sitten tässä verkkokauppaan ja muuta, mutta. Onko Noorella antaa tähän jotain näkemystä, jos mietitään vähän niitä niinku alkupään kauppia, tai minkä tyylisiä ne yleensä oli, oliko ne niinku tavaroihin tai palveluihin, tai mitä niinku oli yleisimmät, mitä silloin tuli vastaan? No kyllä se oli enemmän just näitä tavaroita ja pakettikauppaa, mitä pystyi postitse lähettämään niitä tuotteita, mitä ainakin Patreonilla silloin aikoinaan oli ensimmäiset asiakkaat, niihin ne enimmäkseen liittyi. Ja sitten on myöhemmin tullut yhä enemmän lisää kaikkia palveluiden tarjoajia, lippukauppia ja muuta. Oliko se semmoisia, joilla oli jo jotain liiketoimintaa valmiiksi, vai oliko se semmoisia, jotka aloitti sen verkkokaupan ensimmäisenä niin kuin liiketoimintana periaatteessa? No siinä oli tietysti sekä että, mutta oli myös ihan sellaisia, joilla ei ollut esimerkiksi kivijalkakauppaa ollenkaan ja halusi verkossa kokeilla sitten, miten se business lähti siitä liikkeelle. Mutta totta kai sitten jonkun verran on myös niitä, että on se kivijalkakauppa ollut ensin ja sitten haluttu vaan laajentaa sitä. Joo, jotenkin niin kuin näkee sen, että monet, jopa niin kuin omanakin aikana, että se oli vähän semmoinen, että se verkkokauppa on vähän niin kuin samalla se sun verkkosivu ja tavallaan semmoinen katalogi myös, mutta että se on niin kuin varmasti vaihtunut tässä, että nykyään jopa kivijalka on se vähän niin kuin katalogi ja sitten ostokset tehdään verkosta. Niinpä. Hyvin muuttunut. Muistatko mitään semmoista aikaa, että milloin niin kuin huomasi tavallaan semmoisen käännekohan, että alkoi tulla niin kuin huomattavasti enemmän asiakkaita, tavallaan oliko semmoista verkkokauppabuumia näkyvissä? Nyt on ehkä toinen buumi näkyvissä, mutta... No nyt on kyllä toisenlainen buumi näkyvissä, mutta no tietysti niin kuin varsinkin Patreonin näkökulmasta, että alkuunhan piti asiakkaille niin kuin painottaa sitä, että meihin voi luottaa ja ne maksut välitetään meidän kautta ja sillä tavalla, että kyllä ne niin kuin siinä varmaan ensimmäinen vuosi, kaksi meni siinä sillä tavalla, että piti sitä vakuuttelua tehdä, mutta sitten tavallaan monet totesi, että tämä on tosi kätevä tämä palvelu, kun ei tarvitse tehdä niitä soppareita eri pankkien kanssa, niin kyllä se sitten lähti siitä tavallaan se niin kuin meidän asiakasmäärä selvästi kasvamaan ja samalla koko verkkokauppa-ala kehittyi ja ehkä sekin just auttoi siihen, että ihmiset huomasivat, että eihän tämä verkkokaupan perustaminen nyt niin mahdottoman monimutkaista ole, kun myös nämä maksutavat saa kätevästi yhdellä sopimuksella. Joo, se oli hauska, miten varmaan nuo alustat on kehittynyt tuosta, niin jos miettii 2010 on verkkokauppaa perustanut, että miten helppoa se nyt 10 vuotta sen jälkeen on, että niin kuin miettii, että saa samana päivänä sen verkkokaupan auki sillä, että sieltä ihmiset pystyy ostamaan oikeasti, että ei välttämättä 2010 vielä saanut sitä domainia sillä niin kuin helposti ja muuta sillä, että päivässä kaikki olisi niin kuin siellä .fi-päätteisessä kaupassa niin kuin valmiin. No joo, totta. Ja varmasti nuo alustat on sillä lailla kehittynyt, että tosiaan se niin kuin ei niin teknisellekään ihmiselle ole helppoa oikeasti, että ei tarvitse sinänsä itse osata mitään koodata tällä tavalla, että saat sen kaupan pystyyn ja puhutaan toki tällä, että niin kuin päivässä saisi se verkkokaupan pystyyn, mutta tietysti totta kai sitten
riippuen siitä tuotevalikoimasta ja miten paljon nyt tuotteita ja tuotekuvauksia ja tuotekuvia sinne laittaa. Että kyllähän siinä sitten iso työ tietysti on. Ja kyllä niin kuin itsekin muistaa tavallaan, että, tai niin kuin missä huomasi itse semmoista muutosta, niin että silloin kun niin kuin WooCommerce alkoi tulla vahvasti, niin että siinä vaiheessa niin kuin ehkä huomasi sen, että ihmiset rupesi itse tekemään tai oli paljon näitä valmiita lisäosia ja tämä niin kuin meininkihän on kehittynyt vaan koko ajan ihan älyttömästi. Että jossain vaiheessa se oli just, että aina sen teknisen toteuttajan kautta ja piti odotella sitä, että nykyään on just niin paljon ilmasta ja valmista, minkä voit vaan ladata ja lisätä ja lähteä kokeilemaan. Se on kyllä nopeuttanut varmasti tätä. No just näin, siis vaihtoehtoja on nykyisin noissa alustoissa niin kuin ihan pilvin pimeä. Et varmaan päinvastoin alkaa olla nyt se niin kuin vaikeus, että mikä niistä valita sitten. Että. Kyllä. Ja kaikki niin kuin varastointipalvelut ja muuta, että sä saat se verkkokaupan varasto niin kuin ulkoistettua. Sun ei tarvitse mitään muuta kuin huolehtia. Sulle riittää, niin kuin, että sulla on läppäri ja sä sillä niin kuin saat hoidettua sitten sun koko verkkokauppaa. Ja, niin kuin, niin kuin markkinointialustat on parantanut, vaikka Facebook on tosi tärkeä markkinointialusta monelle ja Google nyt yleensä ja Googlen näkyvyys. Ja sitä kautta, kun vielä päätellään, että niille kuluttajilla on tullut niin kuin järkevämmiksi, että on helpompi jollain puhelimella selata ja muuta niitä verkkokauppoja. Ne puhelimet on niin fiksuja ja muuta. Kyllä. Ja ne on kehittynyt tosi paljon, mikä auttaa verkkokauppaa sitten. Kyllä. Joo, ehdottomasti kyllä. Ja varmaan just tuossakin on niin kuin jonkunlainen taite ollut noissa niin kuin mobiiliostoissa tavallaan, että verkkokauppa on eka kasvanut ja sitten jossain vaiheessa on tajuttu, että no nyt tehdään mobiililla ostoja paljon ja sitten ruvettu rakentamaan niitä sen myötäisesti. Ja kyllä. Että varmasti niin kuin, vaikka tämä on mennyt eteenpäin tässä vuosikymmenessä, niin voi olla, että tapahtuu aika paljon jotain isoja, vaikka niitä Kiinan juttuja tai muita WeChatia sun muuta seurailee, että kaikki vähän niin kuin voisi ostaa WhatsAppista suoraan, niin siitä ollaan vielä aika kaukana. Niin, jos nyt siirtää katseita vielä niin kuin tähän vuosikymmeneen, alkaa ajattelemaan, että mikä se tilanne nyt niin kuin tämän COVID-19 jälkeen on niin kuin globalisaation näkökulmasta, että jatkuuko meillä niin kuin normaali päiväjärjestys, mitä se on ollut niin kuin 2010-luvulla, niin kuin nyt 2020-luvulla, niin se on kyllä niin kuin mielenkiintoista. Mm. 10 vuoden päästä tehdään uudestaan tätä meidän ohjelmaa, niin minkälainen se on. Niin. Kyllä. Ja sitten ihan varmasti, kun nyt kaikkia niin kuin entistä enemmän tämän COVID-19 myötä kaikkia palveluita ja myyntiä siirretään verkkoon, niin kyllä se varmaan se ostokäyttäytyminen tietyllä tavalla, kun nyt ihmiset oppii tilaamaan ruokaa enemmän verkosta ja muita palveluita, lahjakortteja saataan tukea pieniä yrittäjiä ostaa lahjakortteja, niin kyllä mä uskon, että siitä jää myös se käyttäytymiseen se malli sitten, että niitä jatkossakin enemmän hyödynnetään ja siinä mielessä niin kuin tapahtuu tämmöinen niin kuin nopeutetussa aikajänteellä tämmöinen digiloikkaus. Niin, tämä vähän niin kuin vauhitti sitä digiloikkausta tavallaan tämmöinen niin kuin väkipakolla, mutta ehkä se lopulta voi olla ihan hyvä juttu. No miten jos vähän laitetaan semmoista jälkiviisasta hattua päähän, niin miten silloin 10 vuotta sitten näittekö te, että näin tulee käymään, tai oliko usko kova, että tässä tullaan menemään tällaiseen tilanteeseen, mitä nyt nähdään, että suuri osa ostaa verkosta ja niin kuin jopa vanhatkin ikäluokat? No ei sitä ehkä tietenkään osannut ennustaa ihan tässä mittakaavassa ja niin kuin jotenkin sitä niin kuin ajattelin niin niitä perinteisiä verkkokauppoja, että esimerkiksi jos ajattelin, että minkä verran niitä verkkokauppoja sitten on niin kuin tulevaisuudessa, jos ajattelin silloin 10 vuotta sitten, niin ei olisi niin kuin, ei tavallaan niin kuin osannut ihan kuitenkaan ajatella, että tavallaan niin kuin kaikkeahan sitä voi sitten maksaa oikeasti verkossa. On järkevää niin kuin olla ne palvelut ja tuotteet saatavissa verkossa. Että. No, vaikka niin kuin voisi miettiä, että Suomen valtion kaikki niin kuin passin uusiminen ja muuta, niin ei silloin ajateltu ehkä, että se mennään aina sinne lupavirastoon tai verotoimistoon tai johonkin. Niin. No, mutta jos mietit, mä muistan vielä itsellä oli tämmöinen iso hetki, kun mä niin kuin tilasin pizzaa netistä. Mä joskus kelasin mun Facebook-seinäkin niin alas, että mä olin joskus 2010 silleen ihmetellyt sitä, kun mä tilasin pizzaa netistä ja maksoin sen siellä verkossa. Koska silloinhan oli aina se, että soitetaan, niin sitten se tulee, sä maksat sen pizzan. Niin.
miettii vaikka joku voltti, se on niin ihan itsestään selvää, että tuommoinen on olemassa, että miten ei ole tajunnut. Se tuntuu ihan kivikautiselta, että se on tullut joku maksupäätteen kanssa. Tai käteisen kanssa pelaat siinä. Niin. Ja nyt se on itse asiassa mielenkiintoista myös, että niinku tämän viruksenkin takia tuo käteisen ja muuta, niinku, että se vauhdittaa niinku omalta osaltaan myös. Ja kun käteinen levittää sitä virusta, niin sitten halutaan pois se käteinen, niin sitten kaikki digitaaliset transaktiot niinku nousee. Niin, kyllä. Kyllä. Ja nämä on hauska miettiä just näitä niinku vanhoja malleja. Tuli kanssa mieleen just tämä niinku videoiden vuokraaminen tai DVD. Että sehän oli ihan niinku normikeissi ja todella modernia. Oli hirveästi elokuvia saatavilla. Jep. Videofirmamakuunista vaan hakemaan niin. Leffa illalla. Miten helppoa siinä alakerrassa videofirmamakuun, niin siinä on kaikki leffat. Sitten tulee Netflix Live. No niin. Kyllä, että silloin aikoinaan, kun ei tosiaan niin kuin ollut mitään tämmöistä, olisi vaadittu mitään toimilupaa tämmöiseen maksujen välittämiseen ja näin, että maksulaitoslaki on tullut ja toki meitä sitoo sitten monet muutkin lait, niin kuin laki rahanpesun ja terrorismin rahoittamisen estämisestä ja tämän tyyppiset, ja kyllä niihin koko ajan tulee niin kuin uusia säädöksiä ja näistä on kyllä niin kuin pysyttävä kärryillä, että mitä siellä tapahtuu ja nyt nämä PSD2 ja muut, niin kyllähän tässä jälkikäteen mietittynä 10 vuodessa paljon on niin kuin tullut tuohonkin. No joo, just mietin kanssa, että niin kuin nyt lähivuosinahan on tullut just nämä niin kuin direktiivit ja ihan niin kuin isoja linjauksia, mitkä vaikuttaa tavallaan alaan ja verkkokauppiaisiin. Esimerkiksi vaikka joku maksutapalisän rajoittaminen tai kieltäminen, niin ihan tämmöisiä isompia lainsäädännöllisiä muutoksia. Mites tuossa oli tämmöinen topikki, kun mobiilimaksaminen, tästähän me tykätään aina jauhaa, niin, niin miten silloin aikaisemmin näkyy tämä, tai tuliko siitä kyselyitä? Muistatko semmoista hetkeä, että jossain vaiheessa ihmiset alkoi kyselemään, että nyt pitäisi tällaista saada? No siis, joo, siitä itse asiassa loppuviimein ei ole varmaan ihan älyttömän montaa vuotta, kun se on jotenkin siirtynyt sitten niinku tuonne mobiiliin tavallaan, että siinä niinku oli, ensinnäkin jos miettii ihan tuota maksamista, niin se ei niinku mobiilissa ollut kätevää, eikä itse asiassa kaikkien pankkien niinku ne rajapinnatkaan oikein tukenut sitä, että sitä ei välttämättä saanut hoidettua, että vaikka verkkokauppa on sinänsä ollut mobiilioptimoitu ja näin, niin se maksaminen saattoi olla vähän hankalaa, mutta onneksi noi kaikki niin kuin maksamisen rajapinnatkin on kehittynyt sillä, että nythän se on kyllä ihan vähintäänkin yhtä helpolle ja helpompaa mobiilissa, että mutta ihan tässä niin kuin, ihan lähiaikoinahan vasta on kuitenkin tullut se muutos, että enemmän nostetaan mobiilissa kuin mobiililla kuin sitten pöytäkoneella tai koneella. Että. Ja kyllä tämä niinku, ja niinku se, niinku tämä vauhdittaa tämä nykyinen tilanne, tämä poikkeustilanne niinku edelleen, että on tosi suuri osa niin kuin suomalaisia ihmisiä vielä, jotka oikeasti uskoo siihen kivijalkaan ja niin ei ole verkosta tilannut juurikaan tuotteita ollenkaan. Että äsken itse asiassa juttelin puhelimessa yhden jostain niin kuin Savon perukolta olevan henkilön kanssa, ja niin kuin, se oli ihan uutta periaatteessa hänellekin niin kuin ostaa verkkokaupasta noita niin kuin meidän kelloja. Nyt kun on tavallitseva tilanne, niin hän halusi sitten verkosta ostaa tämän kellon sitten, niin mä laitoin selvät ohjeet sitten sähköpostilla, että miten se toimii se verkosta astuminen. Että se tuntuu niin kuin itsestäänselvyydeltä meille, mutta kyllä se niin kuin verkkokauppojen pitää laittaa tosi selkeät ohjeet, että miten se tilaaminen oikeasti tapahtuu. Että meille se on niin kuin niin itsestäänselvyys niin kuin kaikki, mutta ei se niin kuin niille joillekin ole. Ei, ja just se, tämä on taas se, että ei ajattele vaan omasta näkökulmasta, vaan pitää niin kuin tarjota kaikille mahdollisimman selkeä väylä, semmoista ns. Verkkoesteettömyyttä, jos voisi tämmöisen termin lanseerata tässä. Niin. Kyllä.
Joo, kyllä se on ihan totta, että kaikki asiakasryhmät on kuitenkin huomioitava ja yhä enemmän niin kuin Suomessakin on sitten iäkkäämpää väestöä, jotka siirtyy ostamaan sieltä verkosta ja mobiilistikin, niin tosiaan täytyy siinä mielessä kaikki olla niin kuin mahdollisimman selkeitä ja hyvät ohjeet, että hekin saa ostettua. Joo, lähdetäänkö ennustelemaan ja antamaan näkemyksiä? Lähdetään. Tässä muutama tämmöinen pähkinä, niin voisi vaikka Ville antaa ensimmäisenä ennustuksena tämmöisen. Kyllä, mikä olisi seuraava ala, joka voisi mullistua verkkoliiketoiminnan kautta? Joo, se on aika mielenkiintoista. Silloin kun viimeksi tehtiin tätä part 1 tästä velukista, niin ei niin kuin osannut kuvitella, että nyt oltaisiin etätöissä kaikki sitten ja muuta. Että, niin kuin, miten nopeasti nämä kaikki on tapahtunut tänä vuonna tämän koronaviruksen seurauksena. Niin. Mutta mikä olisi semmoinen ala? Niin. No, vitsit. Varmaan niin kuin, koskee niin kuin, vähän niin kuin kaikkea, mutta kyllähän toi varmaan se ruoan verkkokauppa on. Klassinen. Ihmiset nyt oikeasti joutuu sopeutumaan, myös ne niin kuin yritykset joutuu sopeutumaan siihen, että kysyntä kasvaa tosi paljon nyt. Ja niin kuin ihan järjestäjä, jos katsoo nyt mitä tahansa ruoanverkkokauppa, niin siellä on isolla keltaisella lappu, että niin kuin ymmärrätään, että nyt ihmiset tilaa tosi paljon täältä, että on ruuhkaa. Ja ne toimitus- kautta keräyspalvelut, ne on ruuhkautunut, niin se kestää niin kuin useampia päiviä. Niin se vaatii niin kuin sopeutumista kummaltakin puolelta, mutta varmaan se vastauksena, että ruoanverkkokauppa. Joo. Voisi ehkä tuohon vähän just jatkaa tavallaan niin kuin ruoanverkkokauppa, mutta nimenomaan myös niin kuin ravintola-ala, mitä ollaan seurattu. Että on aika isossa myllerryksessä nyt, kun paikkoja, johon kokoonnutaan ja näin, niin varmaan veikkaan, että heillekin tulee vähän niin kuin pakoon eestä nyt, että on keksittävä jotain. On tietysti kotiinkuljetuspalvelut ja muita, mutta että miten he voisivat niin kuin tavallaan olla paremmin saatavilla? Niin. Kyllä. Ja tuohon niin kuin lisäyksenä vielä, että niin kuin jostain niin kuin lueskelin kautta kuulin, että niin kuin periaatteessa ruokakaupatkin pitää niin kuin pahimpana kilpailijoina näitä Voltin tyyppisiä niin kuin noutopalveluita, koska ne kuluttajat niin kuin mieluummin ostaa sen valmiin annoksen, eikä mene sinne kauppaan sitten ostamaan ruokaa. Niin tietyllä tavalla ne on niin kuin kilpailijoitakin keskenään, niin se on ihan hauska asetelma. Yeah. No mihin tämä on myös vaikuttanut, tämä COVID-19 niin merkittävästi, niin on tietysti kaikki niin kuin tällaiset koulutukset ja valmennukset ja tämän tyyppiset, että sellaiseen, niin kuin, jotka koulutuksia järjestää ja tällaisia valmennuksia ja muita, niin sellaisethan nyt on sitten siirtynyt ja onneksi ovat varmasti moni pystyneetkin hyvin ketterästi siirtymään sitten verkkovalmennuksiin ja etäkoulutuksiin ja on webinaareja tarjolla ja muuta, mutta että ainakin se ala on jollakin lailla myös tässä murroksessa ja toivottavasti tosiaan niin kuin ketterästi siihen verkkovalmennuksiin ja muihin sitten siirrytään. Että. Niin, toihan on ihan totta. Hyvä esimerkki. Noitahan on ollut esimerkiksi niin kuin, tai liikunta-alalla tai niin jotain näitä, miettii hyvä esimerkki FitFarm, niin nehän on aika pioneereja tuossa ja tosi hyvin onnistunut. Niin miksei nyt muutkin pystyisi tuossa onnistumaan? Kyllä. Ihmiset tottuu siihen enemmän. Jep. Niinpä. Joo, hyviä pointteja. Mikä Fikulla? No, mulla oli ehkä se ravintola oli siinä kyleessä, mutta mä toisaalta mietin myös tätä niin kuin vähän tämän vallitsevan tilanteen kautta ja muutenkin, että tavallaan tämmöistä, missä sitä sitten tulee käytyä, mikä nyt pitäisi mennä verkkoon, niin mä sanoisin, että semmoiset kuntosalit tai jopa yökerhot vois keksiä jotain vaihtoehtoista toimintaa. No kuntosalithan tai liikunta-alan toimijat, niin tosi hyvin just ollut näitä, niin kuin, että live-tunteja pitää. Ja sitä kautta tavallaan verkkokaupassa myy niin kuin oikeuden live-tunnille. Kaikki tekee kotonta. Tämähän on ollut myös iso trendi niin kuin tuolla Jenkkilän suunnassa, tämä Peloton, jotka järjestää niitä online spinning-tunteja. Kaikilla on vaan pyörä kotona ja sitten meet onlineen sinne, vähän kun meni sitten servulle pelaamaan. Kavereiden kanssa polkees spinningiä, niin näkisin, että tämä voisi olla semmoinen, mikä tulee myös mullistumaan. Kyllä. Toi on ihan totta. Ihan hauska. Pitäisi niinku itsekin keksiä tässä, niinku nyt ei voi kuntosalille ja muuta mennä. Että niinku jotain, just tuommoista, että niinku olisi aika hauska kokeilla jotain tuommoista etäjuttua. Joo, no siis eilen itse asiassa vähän kokeiltiin. Oli kehonhuoltotunti. Joo.
Shoutout Jyväskylän Salsa Studiolle, niin sieltä oli tota follow along live-tunti. Toi olisi tosi hyvä. Ja siis toi Ylehän on laittanut Yle Areenaan nyt kaikki ne kasarijumppavideot, joita itsekin aikoina. On muuten tosi hyvä. Siellä kyllä. On arkistojen kätköistä nyt kaivetaan sitten ja laitetaan. Pitää muuten katsoa Areenasta. Että... Joo. Toi on kova. Joo. No, miten tuleeko mieleen, meillä löytyisi seuraava pähkinä oli, että onko mitään sellaista niinku hankalaa juttua, minkä haluaisit hoitaa verkossa? Et, siis nykyään aika hyvin kyllä kaikkea pystyy hoitaa. Mikä nyt olisi vielä sellainen vaikea asia, minkä voisi hoitaa verkossa helpommin? No kyllä mun mielestä vielä aika monet, niinku, sen, sanotaan tällaiset niinku, kampaamat tai kauneusalan yritykset, mun mielestä ne voisi niinku, maksaa siinä, kun sä teet sen varauksen, niin niin kuin samoin tein. Tietysti varmaan siinä on se, että he aina tiedä etukäteen sitä tarkkaa hintaa, mutta ehkä sitäkin niin kuin maksamista voisi ainakin siirtää enemmän myös verkkoon. Niin, tavallaan se olisi kiva just, että ihan sama oikeastaan mitä teet, vaikka just menet laskettelemaan, että sä olisit aikaisemmin ne ostanut verkosta ja kaikki olisi valmiina ja jopa se latautus suoraan ja vuokrakamat olisi siellä valmiina sen, kun lyöt jalkaa, että ei tarvitsisi käydä sitä niin kuin perus kanssakäyntiä siinä, että se olisi niin kuin tehty ennakkoon. Mm. Ihan hyvä pointti. Näin se on. Olisiko sitten, noi on niitä, mitkä tulee 2020 niin kuin eteenpäin nyt tällä vuosikymmenellä kehittymään sitten? Mä toivon, että ensi vuosikymmenellä, kun mä menen töihin, sillä välillä mä oon tilannut verkosta mun ruuat. Mä tuun takaisin noin jääkaapissa siinä oikeilla paikoilla. Kaikki on valmiina. Ja nythän me aloitettiin uusi vuosikymmen, että me ollaan vaan kotona töissä. Että me ollaan etätöissä koko ajan. Niin. Kyllä. Tämä on aika mielenkiintoista. Joo. Kyllä. Tähän voi vielä heittää, jos uskaltaa ja haluaa tämän ennustuksen tulevalle 5 vuodelle. Jep, ja ehkä niin kuin katsojilta haluttaisiin kuulla myös kommenttikenttää, että mikä on heidän ennustus noista niin kuin digitalisaatiosta ja niin kuin maksamisesta verkossa niin kuin 20-luvulla? Mm. Joo, ehdottomasti. Mut kyllä mä uskon tuossa, niin kuin, tohon, niin kuin, että yhä enemmän tavallaan, niin kuin, että ei niin kuin ehkä enää mietitä, että mikä se on se, tavallaan se kanava, mistä sä ostat. Sä niin kuin vaan ostat ja kulutat palveluita tai tuotteita. Maksat sä sen sitten siellä kivijalassa tai tosiaan verkossa tai näin. Mä uskon, että se vaan niin kuin hämärtyy tavallaan se raja, että sit vaan niin kuin kulutetaan. Ja ei sillä enää mietitä, että niin. Mistä nyt on maksettu tai ostettu. Jep. Itse miettii myös samaa, että varmasti voi tulla niin kuin enemmän semmoista yhteyttä just, että, on niin kuin, että voit käydä täällä niin kuin tavallaan showroomin tälleen ja sitten tilata netistä, että ei välttämättä niin kuin kivijalkakaupat voi olla enemmänkin vaan semmoisia sovituskoppeja jatkossa. Ehkä näen, että just tämä niinku tämmöinen niinku mobiili ja sen niinku käyttäminen, tavallaan puhelinta heilautat ja se menee sieltä, niin tulee varmasti kasvamaan. Kyllä. Kyllä. Näin se on. Joo. Itse, joku iso näkemys. Ei, mulla on ehkä, niin. Jos miettii niin kuin ehkä taas omien mielenkiinnon kohteiden kautta, niin kyllä e-sportsi varmaan tulee nousemaan aika paljon nyt se niin kuin tämän seurauksena. Että pystyy niin kuin etänä pelailemaan, mitä nyt pelaakaan sitten niin kuin kilpailullisesti, mutta niin se varmaan, että kaikki muut urheilutapahtumat kierretään ja niin kuin vuonna 2019, niin joo, että niin kuin ei voi kuvitellakaan, että niin kuin jotain urheilutapahtumia kiellettäisiin ja olympialaiset vuoden päästä ja sitten 2020 kaikki kielletään ja on pelkkä e-sportsi sitten. Onko 2024 e-olympialaista? Nyt on niitä virtuaaliformuloita ja virtuaalijalkapallomatseja telkkarissa. Tämä vanhaa peliä, missä pikaa juostaa sen näppäimien hakkaamalla. Jep, ihan hauska nähdä. Yes. Tässä on varmaan meidän part 2 ennustuksista. Kyllä. Ja vuosikymmenistä ja kaikista. Peukku ylös tai peukku alas, jos tykkäsit videosta.
Tai et tykännyt videosta. Yes. Ja laita kommentteihin mielipide. Kiitos Noora, yes. Kiitos Ville. Kiitos teille. Moi. Nähdään. Hei hei.